tanssi on syvällä meissä. Liike on syvällä meissä. Se kumpuaa jostain ikiaikaisesta, muinaisesta viisaudesta. Me kokoonnutaan yhteen, me kuullaan rumpujen ääni, me halutaan tanssia, me halutaan vapautua siitä vanhasta tarinasta, joka pitää meitä paikallaan. Me halutaan vapautua ja tuntea se elämän ilo meidän sisimmän kautta ja jakaa se toisten ihmisten kanssa. Tanssi on osa meitä, liike on osa meitä, musiikki on osa meitä. Anna se tulla sun läpi, tuu jakamaan sitä toisten kanssa ja katsotaan, miten ihmeelliseltä elämä voi silloin näyttäytyä.